Tervetuloa Inderes TV:n pariin. RAS-faktorin projekti 2020 on saanut uuden työnimen Lost Reality. Puhutaan tästä sekä muusta RAS-faktoriin liittyvästä tällä videolla analyytikko Joonas Korkiakosken kanssa. Terve Joonas. Morjesta, morjesta Antti. Pandemian vuoksi RAS-faktorin viime vuodet ovat olleet varsinkin vaihe rikkaita. Projekti 2020 on siirtynyt aina vaan eteenpäin ja taas kerran sitä pikku sen verran siirrettiin eteenpäin. Nyt uusi projekti nimi on Lost Reality. Onko meillä vieläkään oikein tarkkaa tietoa, että millaisesta konseptissa tässä on kyse? No tietystikään ihan niitä kaikista tarkimpia yksityiskohtia ei vielä ole tiedossa, mutta kyllä yhtiö nyt jo huomattavasti aikaisempaa enempi Lost Reality eessä ollutta esirippua raotti, eli kerrottiin, että se tapahtuma tulee olemaan sisätiloissa, liikuteltavissa sisätiloissa järjestettävä ja huomattavasti korria viihteellisempi tapahtuma, eli käytännössä puhutaan yhtiön omien sanojen mukaan siitä, että mennään festivaalien ja yökerhojen väliseen markkinarakkoon, mikä taas sitten korrin verrattuna voisi tarkoittaa meidän näkemyksen mukaan sitä, että lähtökohtaisesti tuo kohderyhmä tuolle uudelle tapahtumalle on selvästi laajempi. Niin, tässä tosiaan väriestä juoksussa se kohderyhmä on ollut 18-40-vuotiaat naiset, ja nyt sitten pyritään laajentamaan myös entistä enemmän mieskohderyhmän, eikös näin? No kyllä se juuri tällä tavalla voisi ymmärtää tarkoittavan, kun puhutaan aikaisempaa viihteellisemmästä ja pikkusen rakenteeltaan erilaisesta tai luonteeltaan erilaisesta tapahtumasta. Totta kai, koska ei niitä ihan tarkkoja yksityiskohtia tosiaan vielä tietä, niin vaikea myöskään sitä arvioitua koheryhmää tässä vaiheessa niin ehkä tuolla tasolla rajata, mutta kyllä se laajempi joka tapauksessa meidän arvioiden mukaan on. Jos ajatellaan konseptin potentiaalia, niin millaisia etiäisiä yhtiöltä on oikein sen suhteen saatu ja miten itse olet ennusteisiin niitä laittanut? No ne etiäiset liittyy justiinsakin noihin ominaisuuksiin, mitä tuossa jo aikaisemmin käytiin läpi, ja niistä voi päätellä sen, että kyllä se kaupallinen potentiaali erityisesti siinä pitemmällä aikavälillä vaikuttaa korrin vastaavaa suuremmalta. Me ollaan kuitenkin ennusteissa otettu toistaiseksi ehkä varovaiseksi sanottava lähestymistapa justiinsa sen takia, koska sitä todellista luonnetta ei vielä tiedetä ja sen takia sitä täyttä kaupallista potentiaaliakin on vaikea arvioida, koska ei ole vielä saatu indikaatioita siitä, että miten se lähtee myymään ja minkälainen se kiinnostavuus sitten siinä vaiheessa on. Ja tämän takia me esimerkiksi vuoden 2023 ja 2024 ennusteessa ollaan liikevaihtomielessä suurin piirtein siellä korrin tasolla. Ja totta kai pystyyhän tuosta yhtiön strategiakauvelle annetusta vuositason suunnitelmastakin hahmottelemaan sitä, että kyllä tuolle Lost Realitylle on aika paljon kasvuedellytyksiä ladattu, ja se nähdään oikeasti hyvinkin mielenkiintoisena ja arvoluovana konseptina. RAS-faktorin kasvutarina kannalta on toki myös tärkeää se, että nykyistä core-konseptia pystytään vielä jatkamaan eteenpäin tästä useita vuosia. Miten itse näet konseptin elinvoimaisuuden ja toisaalta sen pystytäänkö sitä edelleen kasvattamaan, viemään kenties uusiin kaupunkeihin, jopa uusille mantereille? No, jos lähtee sitä elinvoimaisuudesta liikkeelle, niin kyllähän viime vuosia edeltävä normaali vuosi, ei siis 2020 vaan 2019, on osoittanut yhdessä sen, että konsepti on edelleen elinvoimainen ja se kuluttajia, osallistujia kiinnostaa. Totta kai yhtiö on tehnyt siihen jatkuvasti ja tekee edelleen pieniä parannustoimia, millä muutetaan esimerkiksi tapahtuman kulkua, mikä tuo sitten omalta osaltaan siihen aina uusia ominaisuuksia ja sitä kautta pidentää sen elinikää. Toki korrin kanssa on oltava rehellinen siinä mielessä, että se on tämmöiseksi elämyskonseptiksi, elämystapahtumaksi eliniältään jo ehkä keski-ikäiseksi luokiteltava. Tämmöistä termiä taisin jossakin raportissa aikanaan käyttää, mikä tarkoittaa sitä, että ollaan mitä todennäköisimmin lähempänä sitä elinkaaren loppua tai ainakin jonkinlaista saturaatiopistettä kuin sitten sitä kiihtymisvaihetta ja alkupäätä. Ja tämä tuo silloin luontaisia rajoituksia sille, että miten ja minkälaista liikevaihtoa, miten tätä pystytään kasvattamaan ja minkälaista liikevaihtoa tällä pystytään yliajan kerryttämään. Mutta jos miettii niitä kasvumahdollisuuksia, mitä korilla tällä hetkellä on, niin yhtiöhän on esimerkiksi tämänkin vuoden, alkaneen vuoden kiertueelle avannut uusia paikkakuntia. Ja meidän käsityksen mukaan lipun myynti näihin uusiin kaupunkeihin on lähtenyt ihan hyvin liikkeelle, oikeinkin suotuisasti jopa
Ja tässä on nimenomaan se resepti sitten, miten sitä pystyy kasvattamaan, mutta sitten taas kun huomioi sen, että Eurooppa on kuitenkin isojen kaupunkien suhteen aika rajallinen ja etenkin semmoisten kaupunkien suhteen rajallinen, mitkä Rasfactorin ja korin suunnitelmiin sopii, niin se osaltaan sitten taas tuomeet siihen pisteeseen, että ei niitä kasvumahdollisuuksia ihan massiivisesti ole. Ja sitten mainittitkin sen uusille mantereille laajentumisen, niin se on meidän papereissa pitkällä aikavälillä kyllä yksi vaihtoehto, mutta toisaalta se sitten vaatisi yhtiöltä investointeja. Ei esimerkiksi luonnollisestikaan pystyttä samalla kalustolla ja samalla resurssimäärällä pyörittämään esimerkiksi Pohjois-Amerikan kiertuetta, mitä tehdään nyt Euroopassa. Ja se sitten on jo jossain määrin enempi strateginen kysymys, että halutaanko sinne panostaa tämän ikäisellä konseptilla. Toki se sinne markkinaan olisi uusi konsepti, mutta vai mennäänkö sitten myöhemmin esimerkiksi useammalla konseptilla kerralla sinne kokonaan uudelle mantereelle. Mä tullaan sitten näkemään aikanaan. Ehkäpä kaikkein toistelluin asia näillä meidänkin videoilla on ollut viime vuosina Rasfactorin taloudellinen tilanne. Jälleen kerran se nousi esiin keskustelussa, kun yhtiönä tulos saatiin eetteriin. Formilla nousi esiin hyvä kysymys aiheen tiimoilta. Miksi ottaen ei tarvitse olla kamala huolissaan siitä, että yrityksellä oli vuoden lopussa ainoastaan noin 60 000 euroa kassassa? Selitäs Rasfactorin liiketoimintamalli ja kuinka se kassa oikein pyörii vuoden mittaan? Joo, no niin kuin sanoitkin, niin tätä ollaan käyty useampaa otteeseen läpi, mutta ehkä se on tosiaan hyvä vielä kerran yrittää rautalankamallilla läpikäyvä. Eli tosiaan kyse on siitä yhtiön ansaintamallista ja sitä myöten kassavirtaprofiilista. Eli tämä ansaintamallihan itsessään on hyvin etupainotteinen, tarkoittaen sitä, että valtaosa kiertueen lippuista myydään todella hyvissä ajoin ennen kuin ne itse tapahtumat järjestetään ja ennen kuin ne tapahtumakohtaiset kustannukset realisoituu. Ja toisinpäin katsottuna, tai ehkä eri perspektiivistä katsottuna, tämä tarkoittaa sitä, että tosi hivenen yksinkertaistaen tai suoraviivaistaen sitä, että yhtiö pystyy koko vuoden liikevaihdostaan tullottamaan kassaan käytännössä valtaosan jo ensimmäisen vuosipuoliskon aikana. Ja niin kuin tuosta esimerkiksi vuoden lopun tilanteesta nähdään, niin yhtiöllä oli saatuja ennakkoja tasseessa, eli jo tälle vuodelle myytyjä lippuja, semmoinen noin 700 000, mitkä oli tietysti jo tullut kassaan, mutta koska tuohon tilinpäätöspäivän laatimishetkeen oli myyty lippuja 1,6 miljoonaa, jos oikein muistan, niin tämähän tarkoittaa sitä, että tämän vuoden aikana on konkreettisesti myyty uusia lippuja semmoisella noin 900 000 eurolla. Eli tämän verran on tullut tuon tilinpäätöspäivän jälkeen kassaan rahaa. Ja tällä tavalla se yhtiön liiketoimintamalli ja ansaintamalli toimii ja kassavirta sieltä rullaa. Ja toki on hyvä muistaa myös se, että onhan tässä alkuvuoden aikana myös kuluja realisoitunut ja koko ajan on panostettava siihen lipun myyntiin markkinointisatsausten muodossa, että osa siitä hyvästä tietysti myös valluu pois ja sitten totta kai myös on tapahtumilla on ne muuttuvat kustannukset, mitkä realisoituu siellä lähellä tapahtumapäivää tai maksuposteista riippuen sen jälkeen. Mutta se ehkä lyhykäisyydessään ja yhteen yksittäiseen tilinpäätösanalyysin sanapariin tiivistettynä puhutaan siis negatiivisesta nettokäyttöpääomasta, joka kasvavan liikevaihtoympäristössä on tietysti huippujuttu, mutta sitten taas jos liikevaihto kääntyy laskuun, niin jollainhan se käyttöpääoma on rahoitettava sitten, koska asiakkaat ei sitä tee siinä määrin missä päinvastaisessa tilanteessa. Ja tällaisella ansaintamallilla on entistä tärkeämpi muistaa se, että tase kuvaa ainoastaan yhden päivän tilannetta. Kyllä, justiinsa näin. Ja se on minusta niin kuin aina tärkeää, varsinkin tässä Rasfactorin liiketoimintamallissa, ymmärtää se etupainotteisuus ja miten se kassavirta vuosipuoliskojen välilläkin vaihtelee. Että se H1 on aina kassavirtamielessä todella vahva, kun taas sitten se H2 on hyvin erinäköinen, koska sillä tehdään kassavirtamielessä erinäköisiä toimenpiteitä. Eli toisin sanoen, niin liiketoimintamallia kannattaa aina opiskella, jotta ymmärtää paremmin myös yksittäisiä tunnuslukuja. Juuri näin. Sitten viimeiseksi osakkeen arvostukseen. Käydään sitä tämän kasvunäkymän kautta läpi, niin kuin on aikaisemmin videolla jo puhuttu. Tulevina vuosina pitäisi syntyä kasvua, kun päästään normaaliin toimintaympäristöön ja sitten saadaan vielä tämä uusi Lost Reality-konsepti ylös ajettua. Mikäli kaikki onnistuu nyt suurin piirtein kohdilleen, niin miltä se osakkeen arvostus silloin näyttää?
No yksinkertaistaan sanottuna se näyttää erittäin matalalta, mutta se vaatii tosiaan sitä, että se uusi konsepti Lost Reality on onnistuminen. Sillä saadaan täytettyä ne tavoitteet, mitkä sille on asetettu ja pystytään nostamaan liikevaihtotasoa ja sitä kautta tulos- ja kassavirtatasoakin täysin uudelle tasolle. Ja niin kuin yhtiö hyvin, jopa erittäin hyvin kommunikoikin tuon strategiakoven suunnitelmansa, niin tämä vuosihan tulee olemaan vielä niin tulos- kuin liikevaihtomielessäkin tai niin liikevaihto- kuin tulosmielessäkin vakkaata tekemistä, koska se 2020 Lost Reality meinasi vielä vanhaa ansaa astua tässä itsekin ja siirtyi tuonne vuoden 2023 alakuun. Eli jos tuotto-odotusta taas miettii, niin me joudutaan hakemaan se tuotto-odotus sieltä vuodelta 2023, mutta me nähdään, että koska mitä todennäköisimmin edellisen kahden vuoden kaltaisia omiin käsiin ulkopuolisia haasteita ei tulla tämän ja ensi vuoden aikana samassa määrin kohtaamaan, niin uskalletaan jo. No ei nyt tietystikään täysin luottavaisin mielin, mutta luottavaisemmin mielin hakea sitä tuotto-odotusta siltä vuodelta 2023. Ja sit, koska se näyttää sieltä halavalta ja me nähdään niissä kertoimissa oleellista nousuvaraa, ja kun ne tuodaan sitten tähän päivään, niin nähdään, että tuotto-odotus on edelleen semmoinen, mikä kannustaa omistamisen jatkamista. Vielä lopuksi on hyvä korostaa riskejä, niin ilmeisesti kaikkein ilmeisin riski tässä tapauksessa on se, että Lost Reality-konseptin kaupallistaminen epäonnistuisi. Kyllä, justiinsa näin, koska se on se meidän ennusteiden priimusmoottori niin sanotusti, niin mikäli siinä epäonnistutaan tai mikäli sitä joudutaan jälleen viemään ajassa eteenpäin, niin se tietysti myös siirtää silloin sitä tuloskasvuodotusta ja sitä kautta myös ehkä luo semmoisen pienen epäluottamuskolhun tuohon tarinaan, johtuen siitä, että sitä on kuitenkin jouduttu, no toki ei omista syistä pitkältikään siirtämään eteenpäin, mutta juuri niin kuin sanoit, niin uusien konseptien, tällä hetkellä tietysti ensisijaisesti Lost Reality, mutta pitemmällä aikavälillä myös muiden uusien konseptien kaupallistamisessa onnistuminen on se epäonnistuminen, jos riskiksi kääntää, on se keskeisin riski. Totta kai myös se, että miten korin kiinnostavuuden ylläpitämisessä onnistuttaa ja miten sieltä pystytään tuomaan sitä hyvää peruskuormaa ja hyvää tulosta kanssa, niin on semmoinen asia, mikä pitää huomioon. Juuri näin. Lopetetaan näihin sanoihin. Jäädään seuraamaan Rasfaktorin menoa ja uuden konseptin toteutumista sitten ensi vuoden puolella, jolloin se aloittaa. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää loppuviikkoa. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.